Tervetuloa kunnon autojen pariin tällä kertaa. Ja nyt olisi tarkoitus alkaa tekemään niin sanottu vuosihuolto tälle S:lle, eli vaihtaa nyt ainakin öljyt ja suodatin. Sitten pari juttua pitää korjata ja siinäpä se oikeastaan onkin. Ja minä luulen, että tällä pystytään taas ajamaan sitten niin kauan aikaa, kunnes tuo Golfi on ajokunnossa. Mutta mä oon nyt semmoisen vuoden päivät tällä suunnilleen ajanut minun mielestä ja kilometrejä on tullut mittariin ehkä 3000. Voi olla, että on ajanut enemmänkin, mutta en nyt kirveellekään muista, että paljonko tässä mittarissa oli silloin, kun mä aloin tätä käyttää niin sanottuna kakkosautona. Ja mä oon ajanut ihan semmoista vaan muutaman kilometrin lenkkiä kaupunkiin ja takaisin. Semmoista kunnon pitkää lenkkiä ei ole tullut käytyä ajamassa. Mitä vikoja tässä nyt tällä hetkellä on, niin tuo lokilämppärin vastuksen välistä tai sieltä pukkaa nestettä pikkusen pihalle, kun pannee lämmityksen päälle. Eli siellä on varmaan joku O-rengas tai joku, mikä on rikki tai sitten huonosti paikallaan, niin täytyy katsoa se. Ja koska minun pitää käyttää se vastus pois, niin tarkoittaa sitä, että täytyy ottaa myös nesteet pois autosta. Niin minä nyt samalla, kun olen tilannut tuommoisen kiinalaisen alumiinisen jäähyttimen, niin vaihan sen sitten nyt tässä paikalleen ja testaan sen, että se toimii sitten kunnolla. Pitkään aikaa kattelin noita jäähyttimiä ja en uskaltanut ostaa ennen kuin näin Karjalaisen Tomilla, jolla on hieno RS2 Instagramin puolella, että se oli tilannut semmoisen itsellensä ja heti kun näin, että oli tilattu, niin laitoin viestiä, että jos kehtaat, niin laita kokemuksia, kun saat sen paikalleen, että toimiiko se vai eikö se toimi. Ja ilmeisesti on ollut ihan pelaava kampe. Mutta se tosiaan vaihdetaan tuo jäähytin ja sitten pissapojan nestettä vuotaa kans vähän. Eli täytyy katsoa, että onko mennyt pissapojan moottori tai joku halki tai jostain letku vuotaa, niin saataisiin sekin loppumaan, niin saisi pysymään tuon nesteenkin tuolla tankissa sitten. Mutta ei siinä, semmoista tällä kertaa. Katsotaan, kuinka paljon saadaan tehtyä nyt sitten tämän videon aikana. Olemaan johon perässä tässä, kun kaikki akut oli kamerasta loppu, mutta eiköhän tällä nyt pärjää, tämä sen verran pitkä kuitenkin tämä johto on. Mutta minä kävin hakemassa maljan sitä varten, että me saan siihen puottaa nesteet. Kun ne on kuitenkin kohtuu tuoreet, niin niitä ei kannata hukkaa heittää. Mutta me nyt varmaan ensiksi otan tuon puskurin pois, sen jälkeen puotan nesteet tuohon maljaan ja sitten sen jälkeen puotetaan toiseen maljaan öljyt, niin näkee, että onko niiden öljyjen seassa mitään ylimääräistä, mitä siellä ei pitäisi olla. Tuskin siellä nyt mitään on. Kyllähän se olisi hajonnut jo tämä vekoti, jos siellä jotain vikkaa olisi tuolla koneessa. Mutta ei siinä. Minä alan puottelemaan noita nesteitä ja repimään tuota puskuria taas jälleen kerran pois. No helvetti täällä. Hän voi olla tosi, että se on noin lujaa. Niin oikeasti. Ei saatana tämä. Olipa se lujas.
Olipa se lujas. Siinäpä ne öljyt on, ja kyllähän ne aika mustat on verrattuna siihen, että kuinka paljon niillä on ajettu noilla öljyillä. Kyllä se varmaan jonkun verran sitä niin sanottua karstaa on ollut tuolla moottorissa, vaikka ei tuolla moottorilla itse asiassa sen uudelle rakennuksen jälkeen varmaan kovin montaa 1000 kilometriä nyt ole edes ajettu. Mutta kyllä siellä sitä paskaa on ollut. En tiedä sitten, että onko se ollut sitä seisomispaskaa vai mitä, mutta semmoista siitä tuli pois. Ja se on se jäähyti jo romuja vähän siirtää kauemmaksi. Olen käyttänyt tämän auki tuohon, minä katsoin vaan, että täällä oli se mitä oli, mutta en sen kummemmin ottaa. Sen kummemmin ole kattonut. Nostin vaan pois. Mä ajattelin, että täällä varmasti oli jäähytin, mutta menkää sinne. Semmonenpa se näyttäisi olevan. Että se paljon tämän kummempi voi olla, jos se vaan nesteen pitää sisällään, niin kaipa se asiansa ajaa. Eikä se auto alkaa laittaa paikalleen, ottaa tuo vanhasta tuo tuuletin pois, semmoista. Tuuletikoppa on nyt paikallaan tuolla takana ja se ei ollut ihan bolt on sekään. Yksi mutterin, siis pultti tai no niittimutteri oli väärässä paikassa niin sanotusti, ainakin tuohon meikäläisen koppaan nähen. Sitä piti pikkusen väännättää tuota koppaa, mutta kyllä se sitten meni ihan ok. Ei siinä mitään. Olisiko se ollut jonkun 5 milliä, ei 5 milliä, kun 2-3 milliä sivussa tai väärässä paikassa se yksi mutteri. Mutta sitten täältä laijasta puuttuu kiinnike. Eli tämäkään nyt ei ole alkuperäinen, mutta tänne tulee tämmönen kiinnike, joka tukkee täältä laijasta. Ja se tulee tuohon lampun tuonne taakse. Alakiinnikkeen ruuvi on, tai mutteri tuolla mikä on liian pieni tälle alkuperäiselle tuelle mikä täällä on. Niin me melko varmasti tehen tänne sillä, että me tehen tuonne 8 millin kierteen, jos se vaan nyt sinne mahdollisesti menee. Kyllä me uskon, että se nätisti pystyy sinne tekemään. Sitten täältä puuttuu niittimutteri, eli toi kiinnike tossa, mikä tulisi, johon tulee se rauta tosta, joka tukkee niin tuolta sitä. Ja sitten ilmausruuvissa ei ole reikää ollenkaan, sinne pitää porata reikä. Ja sittenpä se oikeastaan onkin varmaan siinä. Tosiaan me ostin, hyvä että ostin tässä joku aika sitten, niin kävin piilteemässä, niin ostin niittimutteri tämmöiset pihit. Ja tässähän oli tämmöisiä 6 millin niittimuttereita, mitkä me voin sitten nyt laittaa tuohon. Mutta ei siinä, meillä on fiksailemaan tuon, että niin saan sen alkaa laittaa paikalleen.
Siinä olisi valmis kiinnike sivulle tehtynä. Se on nyt maalattu ja löin siihen itse asiassa vähän lakkaakin päälle. Tuommoista vaan paukkupullosta. Se nyt vähän enäämpi kestäisi. Mutta tämä nyt olisi tarkoitus laittaa ihan kiinteänä tonne noin. Jonnekin tuohon. Oi saakeli. Jonnekin tuohon noin se tulee kiinni. Noin. Ja se estää nyt tuon heilumisen sitten. Tää nyt katsoo, että pitääkö siihen laittaa joku kumimattoa tai jotakin väliin, jos mulla sattuu olemaan tuossa jotakin keksin. Mutta tuskin se nyt hirveästi. Tähän tietenkin voisi laittaa, no en tiedä. Mutta minä pulttaan tämän kiinni ja Laalaan laittaa vesiletkuja kiinni. Ja öljysuodattimen muovinkin on vaihtanut. Sitten vaan öljyt kaataa ja panna nesteet sisällä, niin se on käytännössä siinä sitten. Paljonkohan sinne piti nyt sitä öljyä laittaa? Tällä kertaa meillä on kastroolia. Ei ole mitään halpaa paskaa. Vaikka halpaa se oli tämäkin. 4,5 litraa pitäisi olla. Puoli litraa meni suodattimia. Tähän pitäisi mennä nyt 4 litraa. Litra jos jättää, Litra jos jättää kannuun, niin se on nyt vieläkö litran kaataa, niin sitten se on hyvä. Mutta suodatinkin vielä syöpii silti, vaikka sen täytin niistä öljyä. Nyt siellä on se 4,5 litraa. Joo. Vähän reilu puoliväli on. Käytämme käynnissä ja katsotaan sitten. Tämä remontti alkaa olemaan puskuria vaille valmis. Pitäisi vielä ilmata tuo järjestelmä. Viimeksi joku aika sitten jouduin sitä ilmailemaan, ei kiertänyt neste tuolla kennolla ollenkaan ja minä sain sen sillä tyylillä ilmattua ainakin niin kunnolla, että pelkällä tyhjäkäynnilläkin jo tuli lämmintä ilmaa tuolla. Ihan täysin kuumaa ei tule, mutta lämmintä kuitenkin. Minä nostin paisarin ihan niin ylös kuin vaan saapii ja moottori tosiaan niin lämpimäksi, että termostaatti aukeaa ja sen jälkeen kovia kierroksia, niin sieltä tuli melkein 1 litraa ilmaa pois tai 1 litraa sai lisätä nestettä vielä tuohon. En tiedä sitten, kuinka paljon tulee kennolle mennä, jos se kenno on tyhjä. Että kaipa sekin niin tietenkin jonkun litran äkkiä syöpii. Mutta eipä siinä. Ei tarkistaa vielä öljyt ja panna puskuri paikalle ja ei kun kovaa ajoa sen jälkeen sitten. Seuraavaksi me ollaan varmaan purkamaan 80 tuolta pihalta. En tiedä kuinka kauan aikaa siinä nyt sitten menee, että vaikuttaako se tähän videon julkaisusysliin nyt sitten vai ei. Mutta niin tosiaan tämä jäähyti oli eBaystä 230 €. Tsekeistä tuli ja Kiinan pojathan sen sieltä kautta lähetti. Mutta ihan hyvän näköinen OK-oloinen jäähytin on. Katsotaan nyt kuinka se kestää. Jaha. Ja tuskin tarvitsee olla isompi tai paksumpi, koska tuo vanhakin on toiminut ihan ok. Ei kesällä ollut minkäänlaisia ongelmia niin lämpöjen kanssa, jos tämä vaan niin pelaa. Mutta eipä siinä. Tätä kertaa sanotaan morjens.